sama koko. Saiko sä videokamera päälle? Joo. Aika kyltisti tulee. Se on taas hyvin kiinni, kato niin. Pikkukaloille tuli. Isompi viha selkeästi. Pikkukaloille tuli meinaan paniikki. Kato. Hienosti vie vapaa. Niin vielä. Ei se halua tulla sun tykö. Ei näköjään. Hyviä pyörteitä. Älä katkaise vapaas, hyvä mies. Menee reklamaatio hommiksi. Niin menee. Kyllä mä tunnen. Kyllä se tuntee ton. Kyllä nää ihan hyvin hanttiin kyllä pistää. Puutuu aina hantti. Menee tonne reunan alle. Kyllä tää ihan semmonen Suomen tarpooni on kyllä hei. Oh. Yes. No niin. Varas vähän vaan vedä se tohon. Joo. Tolutetaan se tällainen niinku lohikun sanoo. Nyt kun se irtoo, niin se on mua ottassa toi vie. Ota siitä kiduskannesta vaan, se ei, et sä saa muuta siitä. Ei uskalla ottaa, kun mä pelkään tota. No niin, nostas saalis ylös. Nähdään. Aika hyvän kokonen särjeksi. Älä. Nyt saat muuten ottaa tuolla mun kameraa.